Mulla on vakava sanoma Jumalalta ja se sanoma koskee ekumeniaa. Jos sinä olet mukana ekumeniassa, jos sinä olet mukana ekumenisessa toiminnassa, Raamattu sanoo, että sinä olet mukana antikristuksen toiminnassa. Sinä olet mukana sellaisessa toiminnassa, mikä edesauttaa antikristuksen vallan asettamista maan päälle. Johanneksen ilmestyskirja 18, jae 4. Ja minä kuulin toisen äänen taivaasta sanovan, lähtekää siitä ulos te minun kansani, ettette tulisi hänen synteihinsä osallisiksi ja saisi tekin kärsiä hänen vitsauksistansa. Jae 5. Sillä hänen syntinsä ulottuvat taivaaseen asti ja Jumala on muistanut hänen rikoksensa. Mä sanon sulle, Jumala on muistanut katolisen kirkon rikokset. Kaikki ne lasten hyväksi käyttämiset, kaikki nämä rahaskandaalit, kaikki nämä paavien murhateot, jesuiittojen murhateot, kaikki nämä Ruutisalaliitosta lähtien. Mä sanon sinulle, mä varoitan sinua Suomen kansalaisena ja kristittynä. Lähde pois ekumeniasta. Toinen Raamatun paikka. Johanneksen toinen kirje, jae 9. Kuka ikinä menee edemmäksi eikä pysy Kristuksen opissa, hänellä ei ole Jumalaa. Joka siinä opissa pysyy, hänellä on sekä isä että poika. Me myös tiedetään se, että katolisessa messussa katoliset papit ja katolinen kirkko yhdessä antavat ymmärtää ja opettavat, että Jeesus uhraa itsensä uudestaan verettömästi. Tämä on saatanan harhaoppi, ja mä perustan tämän siihen, että hebrealaiskirje luvussa 6 sanoo, että he jälleen itsellensä ristiinnaulitsevat Jumalan pojan ja häntä julkihäpäisevät. Se on hirveän vakava asia tehdä tuolla tavalla. Se erottaa Jumalan yhteydestä. Ja sitten viimeinen Raamatun paikka. Paavalin toinen kirje Tessalonikalaisille luku 2. Jae 11 ja 12. Ja sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen, niin että he uskovat valheen, että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Mä sain selvän kehotuksen Jumalalta, Pyhästä Hengestä, ollessani internetissä, laittaa varoituksen, puuttua tähän ekumeniaan, ja mä puutun siihen rakkaudessa. Mä haluan, että jokainen ihminen pelastuu. Ja Jumala haluaa. Raamatussa Jumala osoittaa sen, että tänään on pelastuksen päivä. Eli usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Usko Raamatun ilmoitukseen, niin sinä pelastut. Hei.